Joo. Kolme, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sitten vaikka toisella. Ottiko kovalle? Ei. Siitä vaan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Vielä yksi. Hyvä. Sitten vedä vielä toisella 5 ja toisella 5. Anna mennä vaan. Joo. Menee. Hyvä. Ai siitä lähti. 1. Terävästi 2 ja helppo. 3, 4, 5. No niin, tuntuuko mihinä? Ei. Sitten vaan. Siitä vaan. 1, 2. Se ottaa vähän uudemmalle. 3, 4, 5. No niin. Siinä äitin kuulolla. Oliko eka kerta kun vedit? Oli. Ensimmäinen kerta äitin kuulolla. Miska 9 vuotta. Jes.